viimeistä kertaa pyöräkäyntiin. Pitäisi käydä palauttaa se tuohon ihan kilometrin päähän. Testissä siis oli nyt viimeisimpänä, mutta ei suinkaan vähäisimpänä, tämmönen 390 RC. Siis jotenkin mä tykkään niinku laittaa vaan tän pyörän tälleen niinku tien sivuun jalan maahan ja mennä ihailemaan sitä, että miltä tää pyörä näyttää. Tää kuulostaa kyllä varmasti aika teennäiseltä, mutta niin se asia nyt on. Eli jotenkin tää pyörä vaan näyttää aivan todella makealta. Siis ois kyllä siistiä käydä joskus jossain radalla pyöräyttää. Miettikää, kun pääsis tällä ajaa johonkin radalla ihan täysiä. No okei, mun voi olla täysiä. Nyt ei nyt ole ehkä ihan mikään MotoGP-kuljettaja vauhti, mutta täysiä on aina täysiä kuitenkin. Mutta oikein pätevä pyöränä niin kuin muuten, ei tässä niin kuin mitään probleemaa oo. Jotenkin tää niin kuin tuntuu jämptiltä ja tää tuulilasi ja nää on kaikki on niin kuin on jämäkkää ja jämptiä. Sitten vaan pitää viedä pyörä takaisin. Kyllä kesä hellii. Ei voi muuta sanoa.